Moikka kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa minä vähän kiipeilen ja joo. Mulla on nyt 2 kiipeilypaikkaa ja tää eka on täällä Baronittorilla. Se on tonne. Pitäis päästä. Eli tonne katolle ja itse tonne keskimmäiselle osiolle. Niin se on eka mitä nyt koitetaan. Ja tää on siis tyyliin, ja tää on mun ihan eka kerta, kun mä koskaan kiipeilen, niin en ole kovin hyvä kiipeilijä. Niin joo. Antaa täältä näin kova vauhti. Hypätään tuohon laatikoille ja hop hop hop. No, ei tainnut ihan onnistua. Mä en nyt jaksa kovin kauan näitä yrittää, ettei tästä videosta tule mitenkään hirmu pitkä. Mutta niin kun onkin aika. Tai pari kertaa yritän molempia näitä paikkoja. Mulla on toki vaan nyt 2 kiipeilypaikkaa, niin tässä ei välttämättä mene niin kauaa. Oi, no mentiin tänne heinävarastoon. Se on. Mitäs täällä pääsee pois? Noin. No olisikin nyt jotakin pääsiä heinävarastoon, kun en ole yhtään hyvä siis kiipeilijä. Tässä olisi hyvä kuva. Eteenpäin. Mitä tapahtuu? Joo, eipä tehdä muuta. Mä menen kauas, menen ihan ja sitten yläkään tuolla. Pukua. Oli ihan kalliin. Oli vaikka sitä, kumista pois. Oli ihan kauas. No, nyt ei kyllä pääse yhtään mikään ei rukea. Hyvä, menen päästä lähempään. Mä otan kouluun. Mä kyllä siellä katso sitten vaiheessa, kun mä en yhtään mitään. Kyllä se on vaan ikuva sen, kun mä otan sen uudespäin. Ei mä otan pääse. Eikä täällä riittää ja koita tuun ehkä lopussa koittaa vielä, mutta nyt mennään seuraavaan. Niin tää on tosiaan sellainen puu, mihin pystyy kiivetä. Mä en oo tätäkään siis koittanut kuvaan pari kertaa aikaisemmin, että niin tässäkään on mikään hyvä, en yhtään hyvä. Mennään tänne, ottaa kunnon paut. Niin tosta pitäisi siis mennä ylös ja itse pitäisi hypätä sellaiselle katolle. Niin, ja sitten siitä pitäisi yrittää päästä puuhun. Hop, mene. Hop. Ei! Me kakkaa. Me. Oi. Ja kunnon. Tosiaan tälle katolle pitäisi päästä. No ei ihan päästy. Mä voisin käydä vaikka sitä siivose, vaikka siis tarviin, koska voin tällä kerralla, mutta olen tullut paljon liian kerralla. Niin kun uudestaan, niin siinä menisi parilla. Meni paljon paremmin, koska siinä pääsin liian kerralla, kuunnella. Aivan liian kerralla. Anna jo. Niin, vielä tuossa pari. Tai tänne liimitus. Ihan vielä tätä. Varusteet. Täällä oli ja täällä on harvi. Mitä näyttää? Nyt paljon täällä varusteet täällä. Se ei suhteellus. Nyt koitu luoda. Mä otan paljon liian kerralla. Nyt meni ihan kivusteja. Ja. Näin niin suhteellus. Olisi alle. Täällä näin. Mutta nyt nähdään siinä. Kuulun tuolla. Nyt nähdään varilla. Ja mä yritän kaikkea kivusteet. Ja mä otan mikä. Ja sitten jos ei ole minä laittaa jälkeen se. Tämä minuutti on. Jos näytän 10 minuuttia. Niin voidaan vielä. Tästä ei kuulu lippuun. Niin mennään taas sinne apua laiturille ottamaan vauhtia. Ja hopla. Nyt on kiva hyppiä. Niin tänne. Ei nipputa veteen. Nyt on ärsyttävää. Jos täällä Arabilla on tätä. Kyllä mä en osaa enää pelatakaan.
Mitä tossa tapahtuu? Tonne noin tuohon kivelle ja hop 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 hop. Voi pieru. No mä nyt seison tässä hetken aikaa, että mä synnyn tähän taas uudestaan. Jos mä kuolen, niin en tipu tai silleen en kuole jonnekin ihan tyhmään paikkaan. Hop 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 hop. Mene ja ui. Aha, me synnyttiin tuohon. Ui. Tältä ennä takaisin. Mä en tänään jaksa. Aha. Painoin vähän ehkä liian aikaisin. Mä nyt yritän tätä vielä 2 kertaa ja sitten jos se ei onnistu niin sitten ei voi mitään. Mä kerran onnistu silleen, kun mä pääsin siihen määrän päähän. Aha, en kuollut. Mihin mä olin menossa, eli tosiaan puuhun. Mut silleen, siitä ei tullut kovin kaunista, kun mun hahmo oli niin kuin siellä puun sisällä. Siirryt lähemmäs. Ei, nyt mä en osaa enää pelata. Ja hop. No, tää on pikayritys, koska mä en jaksa enää, niin muutenkin tää video on jo aika pitkää. No, okei, vielä 1. Sen jälkeen mä oikeesti lopetan tän yrittämisen. Me päästiin. Siis onneksi mä jatkoin vielä 1 kerran. Eli nytten me... apua. Pitäis päästä tonne vihreäseen puuhun, mikä on tuolla takana. Hop. Ja me nyt aion yrittää vaan kerran. No, melkein. Pääsin edes tonne katolle. Hei, tää video olisi tässä. Ja kiitos, jos jaksat katsoa tän 10 minuuttia tänne asti. Ja en tiedä, oliko kuinka kiinnostava video. Mutta joo. Niin, kiitos, jos katsot tänne asti ja se olisi moikka!